No, mikähän sillä... Jaa, teillä oli unohtunut tämmönen tuonne mun selehkään. You, the people, have the power to make this life free and beautiful, to make this life a wonderful adventure. Panimoliitto uuden toimitusjohtajansa Riikka Pakarisen suulla näyttää suomalaisille alkoholilain keventämistä ajaneille aktiiveille selkään puukottamisen mallia. Vuosikausia me alkoholilain vapautusta ajanneet aktiivit käytettiin meidän resursseja ajaksemme myös Panimoliiton ja jäsentensä etua yhteistyössä heidän kanssa. Mutta kun isojen bulkkijuomia valmistavien panimojen etu saavutettiin, niin Panimoliitto toteaa, että kiitosta vaan ja iskee meille vapauden kaipuuta poteville suomalaisille puukon selkään. No mutta Tere, näinhän ne loppausjärjestöt toimii, herää joku näsä viisastelemaan. Mutta tosiasia on, ettei loppausjärjestöjenkään tarvitse toimia moraalittomasti ja bro-business-periaatteella. Näin erityisesti silloin, kun loppari siirtyy vuodessa jankuttaa samoja hömppäargumentteja, joita vastaan se on taistellut vuosia ajan. Panimoliiton logiikka kun on samanlaista valheella kuorrutettua huttua nyt, mitä raittiusliikkeeltä on viime vuodet kuultu, eikä värisuorasta puutu enää kuin jankutus limuviinoista. Limuviina, limuviina, limuviina. Aivan ensimmäisenä Pakarinen muistuttaa, että Suomi eroaa Etelä- ja Keski-Euroopan maista, eli klassinen ei toimi Suomessa argumentti. Aivan niin kuin tätä nolla-argumenttia olisi kuultu joskus aikaisemminkin. No, Pakarisen näkemyksen mukaan Suomessa ei ole viininviljelyä, mikä saattaa sinällään olla totta, mutta mitä sitten? Kymmenet viiniköönnyslajikkeet menestyy Suomessa aivan hyvin ja viinejä voidaan valmistaa muustakin kuin rypäleistä. Esimerkiksi marja- ja hedelmäviinien tekemisestä Suomessa on vuosisataiset perinteet ja jokaisen suomalaisen tuntemaa Elysee-kuohuviiniä on valmistettu valkoherukoista jo lähes 70 vuotta. Mä haluaisin myös mitä kohteliaimmin huomauttaa, että vertikaaliviljelyn kaltaiset uudet teknologiat ja viinin tekemisen sopivien kasvien geenimanipulointi mahdollistaa tulevaisuudessa myös suomalaisen viiniteollisuuden kasvamisen ennen näkemättömillä tavoilla. Ellei tietysti ludditit ja muut taantumukselliset voimat halua seistä kehityksen jarruna. Meillä ei ole kertakaikkiaan mitään syytä seistä kehityksen jarruna ja estää kaupallista toimintaa suomalaisilta yrittäjiltä. Ja erityisesti Panimoliitossa pitäisi ymmärtää alkoholilain vapautuksen hyödyt, kun niistä on nyt vuosi ehitty jo juulia. Pakarinen vetoaa myös työllisyyteen todetessaan, että viinit on tuontituotteita Suomessa, joten viinien parempi saatavuus johtaisi työpaikkojen menetykseen kotimaisen oluen tuotantoketjussa. No tääkin argumentti on aivan silikkaa folköyliä. Suomessa kyllä tehdään viinejä ja esimerkiksi viinitilat.net-sivuston mukaan Suomessa toimii tällä hetkellä noin 25 viinitilaa. Toki kotimaiset viinimarkkinat on kehittymättömät, se on ihan totta. Mutta se ei johdu rypäleistä tai yrittämisen puutteesta, vaan tästä meidän valtiojohtoisesta monopolijärjestelmästä, jonka puolustajaksi Panimoliitto Pakarisen suulla on nyt ilmeisesti siirtymässä. Suomessa ei ole laajamittaista viinintuotantoa, koska suomalaisella viinin valmistajalla ei ole käytännössä mitään keinoa saada tuotteitaan kotimaisille markkinoille, ellei Alkon hankintaosasto päätä, että just tämä suomalainen viininvalmistaja saa menestyä. Toisekseen, alkoholilain muutoksen vastustajatkin yritti aikoinaan ahkerasti väittää tuotannon siirtyvän ulkomaille, jos lainsäädäntöä vapautetaan. Ehkäisevän päihdetyön EHYT ry, perussuomalaisten Arja Juvonen ja esimerkiksi Vasemmistoliiton Markus Mustajärvi taistelivat uutta alkoholilakia vastaan väitteen, että se avaisi liikaa ovia ulkomaisille tuotteille aiheuttaa muun muassa työpaikkojen menetyksiä ja kotimaisten palveluiden heikkenemistä. Ja mä huomattasin myös, että kun Pakarinen sanoi, ettei Suomessa ole rypäleitä, niin eipä Suomessa ole tarpeeksi myöskään humalaa suurpanimoiden oluen tuotantoa varten. Ja sitä paitsi, jos suomalaiset panimot oikeasti olisi huolissaan alansa työllisyydestä, niin eikä ne nyt kilpaa automatisoisi omaa tuotantoketjua. Nyt työllisyysvaikutuksesta krokotiilin kyyneleitä vuodattava Pakarinen tuskin lähtee markkinoimaan isojen panimoiden automatisointiprojekteja vedoten työllisyysvaikutukseen. Aivan niin kuin Panimoliitossa olisi unohdettu, että vielä reilu vuosi sitten se taisteli Suomeen rakennettua eturyhmäorganisaatioiden verkostoa vastaan.
jonka tehtävä on rajoittaa suomalaisten itsemääräämisoikeutta ja heittää hiekkaa liike-elämän sekä panimoyrittäjien rattaisiin. Aatelkaa, vaan vuosi sitten Panimoliitto oli ylpeänä taistelemassa suomalaisen elinkeinoelämän, vapaan markkinatalouden ja yksilönvapauksien puolesta. Mutta nyt se on ilmeisesti valinnut puolensa ankeuttajien, raittiusliikkeen ja korporatismin etujärjestönä. Tajunnan räjäyttävää on myös Pakarisen intopiukeen suitsutus siitä, kuinka alkoholilain muutoksen myötä Alkon myymien jopa 8-9% oluitten menekki on hyytynyt ja ihmiset on siirtyneet enenevissä määrin kuluttaan ruokakaupoista löytyviä bulkki-A-oluita. Eipä paljon suoremmin voi sanoa, että Panimoliiton tähtäimessä on kampittaa kansainvälisesti erittäin menestyneitä suomalaisia pienpanimoita vaikeuttamalla erikoisoluitten myyntiä ja markkinointia. Ja jos jätetään faktat sikseen ja puhutaan ihan arvoista ja aatteista, niin mun henkilökohtaisena mielipiteenä mä voin sanoa, ettei kyse tällä kertaa ole pelkästään Panimoliiton toimista meidän vastuullisten suomalaisten vapauksien kaventamiseksi. Kyse on myös siitä yleismaailmallisesti halveksuttavana pidetystä tavasta, kun joku käyttää toisia hyväkseen, ajakseen omia etuja, mutta heittää toiset sitten susille heti, kun ei pysty näkemään tästä yhteistyöstä itselle jotain välitöntä etua. Alkoholilain höllentäminen kyllä kelpasi Panimoliitolle ja isoille panimoille, kun olivat itse edunsaajina. Mutta vapauden kaipuu ei kuitenkaan yllä muidenkin suomalaisten vapauksien puolustamiseen. Tulee mieleen sellaisia sanoja kuin häikäilemätön, epäluotettava, luopio, halveksittava, petturi ja kunniaton. Sellaisia sanoja, jotka toivottavasti viestii, mitä mä tästä Pakarisen linjauksesta ajattelen. Kyseessä on jo niin henkilökohtaisuuksiin menevä vittuilu, etten mä kykene tunteen muuta kuin äärimmäistä halveksuntaa Panimoliittoa ja sen toimitusjohtajaa ja kaikkia niitä panimoita kohtaan, jotka hyväksyy edunvalvojaltaan tällaisen käytöksen. Jos tästä tapauksesta jonkin hopeareunuksen voi löytää, niin ehkä sitten sen, että se alleviivaa hienosti sitä suomalaiseen politiikkaan juurtunutta eturyhmäsuhmurointia, joka pitäisi hävittää tahraamasta meidän demokratiaa ja meidän parlamentarismia. Asia voi onneksi vaikuttaa tulevissa vaaleissa äänestämällä. Esimerkiksi päivän byrokraatti julkaisee ehdokassuosituksensa vaalien alla, jotta valistunut äänestäjä voi olla tismalleen varma siitä, että antaa äänensä suoraselkäiselle ja suomalaisten vapauksia ajavalle ehdokkaalle. Siitäpä kaikille hyvä vinkki vaalia alle. Muistakaa äänestää viisaasti. Moro! Mä oon Tere Sammanlahti, vapautta rakastava insinööri ja kokoomuksen kansanedustaja ehdokas Uudeltamaalta. Jos nää haluat jeesata mua tällä eeppisellä matkalla eduskuntaan, niin muistathan tykätä, kommentoida ja jakaa näitä somesisältöjä. Äläkä unohda vinkata myös kavereillesi ympäri Suomea, erityisesti Uudeltamaalla. Ja te tuhannet ja taas tuhannet rahalahjoituksen tekemistä miettineet löydätte tarvittavat tiedot tästä ruudulta tai tuosta alta. Suuret kiitokset kaikista mahdollisista tuesta. Palataan viimeistään vaaliuurnilla. Se on moro.